Eka, joka tulee näyttää, että seuraa mua Jumbos, saa ostaa mitä vaan satasella. Laitetaan pieni valeasu päälle, niin ei oo niin helppoa. Käyn kaksi kauppakeskusta jäljellä ja mä kerron aina IG-stories päivää ennen, että mihin mä tuun. Moi. Moikka. Mä seuraan sua. Seuraat? Seuraan. Missä sä haluat nähdä? TikTok. Laita TikTokki vaikka. Siellä näkyy. Haluatteko te kahdestaan? Me tiimataan. Joo. Mä soitan. Moro, ootteko te osa tiimiä? Joo. Sä saatte kaikki 25€. Minne mennään? Sittari, no mennään sittari. Primea. Ootteko te maistanut Primea? Joo. Oi joo, äitienpäivä lahja. Pakko arvostaa kyllä. Onko joku teistä tilannut YouTubes? En oo tilannut. Sä oot tilannut, no sä oot ekstra 10 vielä. Nois! Joo, tilattu. Ai säkin oot, säkin saat ekstra 10. Laturi, paljon se maksaa? 10. Ja tässä kohtaa meillä loppu Mikes takku, mutta tos vielä loppuostoksessa 120 ja kommentoi minne seuraavaksi.